Moi kaikki, täällä on taas Mirjami ja tänään mä kuvaan teille taas yhden yhteistyövideon, tällä kertaa taas Rompen kanssa. Mä tiedän, että tää on vähän noloa, koska mun viime video oli kans yhteistyövideo. Mulla on nyt alkanut koulu ja mulla on muuta hommaa, niin mulla ei oo ollut aikaa sillai. Mulla on kaksi videota silleen puolivalmiina koko ajan mun leikepöydällä, mutta mä en vaan niinku ehdi tekemään niitä. Mä teen tällä kertaa 3 asua, mulla on 2 vaatetta, mä teen 3 asua. Mulla on 1 paita ja 1 housut ja niin. Joo, mä laitan siis kaikki linkit taas tonne kuvaukseen alas ja sit mä laitan tähän ruudulle näkyviin hinnat. Niin mä en selitä nyt Rommesta enempää muuta kuin, että se on tosi kiva kauppa ja kiitos paljon Rommelle tästä koko videosta ja kiitos teille, koska teidän takia mä niin näitä vaatteita oon taas saanut. Kuten jaksitte katsoa mun videoita ehkä. Niin mulla on ensimmäisenä tällainen paita, joka oli musta tosi surullinen. Siis nää hihat on niin söpöt, niissä on tollanen musta raita vaan ja tilasin tän koossa S ja tää on sellainen kiva rennon kokonen ja tää on edestä vähän lyhyempi kuin takaa, tässä on sivussa tommonen pieni halkio, ihan pieni ja nää hihat on jotain eri kangasta kuin tää itse paita, se on vähän tällaista, että se niinku pysyy muodossaan paremmin ja sit tää paita on muuten tällaista niin niinku teepaitakangasta, tällaista puuvilla sekoitetta, mutta tai en tiedä, siis jotain teepaitakangasta, mutta tällaista tosi pehmeätä ja tosi niinku paksua tavallaan. Et kuitenkin tosi laadukkaan tuntuista kangasta, vaikka mä olisin ehkä toivonut, että tää olisi ollut kokonaan jotain siistimpää kangasta, koska tää on kuitenkin vähän tällainen niinku siistimpi paita sinänsä. No kuitenkin, sit mulla oli kans housut, nää on tällaiset palazzohousut. Mustavalkoraidalliset, tai valkoiset, jos on mustia pystyraitoja. Ja vyötärällä on tällainen solmittava nauha, jonka voi laittaa rusetille tuohon eteen sivulle tai johonkin. Ja nämä sulkeutuu takaa piilovetoketjulla, se on tosi siistiä. Mä tilasin nääkin koossa S, nämä on tosi hyvät, nämä on ehkä vähän liian pitkät mulle. Tai niinku palazzohousuissa mä tykkään, että nämä on sellainen vähän lyhyempi. Nää on nyt niinku just mun nilkkoihin melkein. Mä voisin lyhentää näitä ihan joku 50 senttiä. En nyt ehkä 10 senttiä, mutta siis oikeasti ihan vaan joku 5 senttiä. Mut niin tosiaan mä oon 1,63 m, että siitä voitte niinku miettiä itse, että minkä mitoiset nää vois olla teille. Ja niin tää koko, tai siis nää muuten on siis tosi kivaa laatua ja kaikkea. Tää kangas on aika ohutta, että näistä näkyy vähän läpi, mutta ei se nyt mua silleen niinku järkyttävästi haittaa ja niin siis ja tää koko on tosi hyvä, nää istuu niinku vyötäröltä ja täältä ylhäältä niinku niin hyvin mun päälle. Mutta vähän sit nolo juttu, kun mä käytin näitä, niin kun mä istuin, niin no mä en huomannut sitä siinä hetkessä, mutta ne vähän repes täältä pepusta. Sitä ei nyt oikein näy ihan hyvä vaan, mutta siis toi sauma vähän aukes, mutta ei siinä mitään, mä voin ommella sen kiinni ja ehkä vähän niin muutaman kerrankin ommella siitä, niin sit se ei ehkä enää repee. Oisin sinänsä voinut ottaa 1 koon isomman, mut kun näistuu niin hyvin muuten, paitsi sit kun mä istun, niin nää on vähän silleen tiukat. No mut kuitenkin, tää oli tällainen nopsa esittely, ja nyt tulee nopsat vaate, asu, esittelyt. Ja mut joo, teillä on varmaan kaikilla kans alkanut jo koulu, ja mä toivotan teille sinne paljon tsemppiä. Ja niin jos teistä tuntuu yhtä stressaavalta kuin musta nytten, niin tietäkää vaan, että ette ole yksin ja kaikki asiat selkenee aikanaan. Ja mä toivon, että tykkäätte loppuvideosta ja mä toivotan teille hyvää syksyn alkua näillä sanoilla. Ja tsemppiä kouluun tai työelämään tai mihin ikinä. Ja nähdään ensi videossa toivottavasti pian. Moi moi!
Thank you.